Miksi on niin vaikeaa edes yrittää ymmärtää? Vuosikymmenet vain vaihtuu, kapina jatkuu. Typerät poliitikot, umpiluupäät eivät edes ymmärrä, mistä helvetistä nyt puhutaan. Selkokieltä siis pelin idiotitkin ymmärtää. Revolution Mary Jane, vallankumous Marianne. Vapauttakaa kannabis, vapauttakaa kannabis. Revolution Mary Jane, vallankumous Marianne. Vapauttakaa kannabis, vapauttakaa kannabis. Päättäjät ja ihmiset, se viimein tajutkaa. Päättäjät ja ihmiset, kannabis viimein sallikaa. Ei mitään suuryritystoimintaa, kuka sitä tarvitsee? Ihmisiä vain riistää kaupallisuus, ne liikaa jo ansaitsee.